breve, chiama il pastore. Cato, ma ci vuoi tassi? Tassi tosi. Oh, di meci. Ota! Yritä uudestaan, mä tuun lähemmäs. Kipe vaan. Punnerro! Paina! Tuu luovuttajaa. Luuseri. Oot sä. Ehkä mä lopetan tän tähän. Joo. Tää klippi loppu tähän. Noo, okei. Okay. Vedä se. Jos kädet jaksaa. Noni. Nyt toi jaksaa. Noni.